Moikka! Mun nimi on Jere Järvinen. Mä toimin elektroniikkatukkuri Ingram Microlla Fortinetin tuotteiden ja palveluiden teknisenä asiantuntijana. Käydään tällä videolla läpi Fortinetin SASE-ratkaisu. Mikä se on ja miten te pystytte tuottamaan sillä palveluita teidän asiakkaille. Eli SASE-terminä koostuu sanoista Secure Access Service Edge. Ja mitä se yksinkertaisesti tarkoittaa on se, että loppukäyttäjien kaikki internetliikenne sekä julkiseen internettiin että firman sisäiseen resursseihin on turvattu. Miten FortiSASE sen tekee, niin SASE-toiminnallisuudet tai tämä verkon turvaaminen koostuu monesta eri pisteratkaisusta. Fortinetin näkökulma tähän on se, ja single vendor SASE-näkökulma on se, että kaikki tämä tarjotaan yhtenä palveluna, joka on hallittavissa yhdestä ja samasta käyttöliittymästä. Käydään läpi tarkemmin, miten loppukäyttäjiä saadaan FortiSASen piiriin. Eli FortiSASE on se älyllinen keskuskeittiö tässä tapauksessa. Sieltä löytyy palomuuriominaisuudet, sieltä löytyy ZTNA-ominaisuudet, Secure Web Gateway ja niin eteenpäin. Okei, miten me saadaan käyttäjät tänne FortiSASeen? Yksinkertaisimmillaan FortiClientin avulla. Eli FortiSASen mukana tulee niin sanottuja software-agentteja, jota pystytään upottamaan loppukäyttäjien koneille, jolloin automaattisesti kaikki heidän internetliikenne ohjataan FortiSASen piiriin. Toinen vaihtoehto on tällainen microbranch-ajattelu, eli tietty Fortinetin lähiverkon laite, kuten esimerkiksi tukiasema tai kytkin, niin kaikki sieltä tuleva liikenne ohjataan automaattisesti FortiSASen piiriin. Kolmas vaihtoehto, FortiSASE uppoaa todella helposti osaksi jo vaikka olemassa olevaa SD-WAN-verkkokokonaisuutta, eli FortiSASE pystyy toimimaan spokina olemassa olevalle SD-WAN-hubille, tai vastaavasti se pystyy toimimaan hubina olemassa olevalle SD-WAN-spokille. Periaatteessa, jos on olemassa oleva Fortinetin teknologialla toteutettu SD-WAN-verkko, niin vaikka FortiSASella pystytään kaikki hybridityöntekijät tai etäkäyttäjät ohjaamaan turvallisesti sinne SD-WAN-verkon sisälle. Ja sitten taas mihin liikenne ja miten liikenne eteenpäin SASesta. Eli SASeen pystytään rakentamaan se turvallinen pääsy kaikkiin firman käytössä oleviin pilvipalveluihin, kuten vaikka Office 365, julkipilvipalveluihin, AWS, Google, Azure, tai jos on vaikka on-preminä pyöritetään palvelimia, niin myös sinne. Kaikessa tässä välissä on Zero Trust Network Access-ajattelu, eli sessiokohtaisesti katsotaan ja tarkastellaan, onko tällä käyttäjällä oikeus päästä tähän kyseiseen resurssiin kiinni. Yhteenvetona vielä, mitä se SASE tekee. Eli se tarjoaa yhdenmukaisen tietoturvan koko yrityksen verkolle. Sen lisäksi, koska siinä reitityksessä hyödynnetään SD-WANia, se tarjoaa loppukäyttäjille paremman käyttökokemuksen internetistä. Ja lopuksi näin palveluntarjoajan näkökulmasta, koska kaikki nämä ominaisuudet on hallittavissa samasta käyttöliittymästä, se yksinkertaistaa todella paljon palvelutuotantoa ja myös koska lisensointi pohjautuu käyttäjäkohtaiseen lisensointiin, niin kyseessä ei ole mikään iso investointi, joka tehdään ennalta, vaan käytännössä jatkuva laskutus. Sitten vielä nopeasti SASen standard-lisensoinnista, eli pienin mahdollinen lisensointi SASeen sisältää jo kaiken sen tietoturvan, mitä tarvitaan. Eli lisenssien takana ei ole piilossa mitään muuta. Se on käyttäjäkohtainen lisensointi minimissään 50 loppukäyttäjälle. Sitä mukaan kaikki tietoturvatarjoama avautuu. Logit tulee pilveen samaan käyttöliittymään. Te pystytte sieltä pilven kautta myös konfiguroimaan ja ylläpitämään näitä laitteita. Ja käyttäjäkohtaisesti lisenssin voi upottaa 3 eri sen loppukäyttäjän laitteelle, eli esimerkiksi tabletti, läppäri ja puhelin. Kaikki pystytään pitämään tietoturvallisena. Kiitos, mun nimi oli Jere Järvinen. Jos SASE kiinnostaa, haluat kuulla lisää tai esimerkiksi saada dedikoitua koulutusta juuri teidän
teidän yritykselle, niin voit olla suoraan muuhun yhteydessä jere.jarvinen@ingrammicro.com.